Pääsenkö koneelle? Et pääse vielä, sinun puhelin soi. Vasta sen puhelimeen. Niin. No, taaskaan mä ei päästetä koneelle. Ja se on ihan sekaisin nyt. Mitenkö minä mukaan olevina sekaisin on? On se aika sekaisin. Siis annahan se puhelin tänne. Se puhuu sulle. Oh! Menikö rikki? Mikä siellä tapahti? Ei mitään. Kuuluuko nyt? Ja voitko päästä sen koneelle kohta takaisin? Kuuluuko nytte? Kuuluu. Ei vaan tuo... Mitä? Meiltä siellä pitää käyttäytyä kunnolla, että sä et voi tulla toisten kotiin riehumaan ja möykkäämään ja loukkaamaan. Siis minä en oo riehunut yhtä mitään. Se yksi kaveri lähti jo poikkin tästä. Ja minä oon yksinään nyt Artun kanssa tässä. Joo, mutta sinun piti lähteä jo monta päivää sitten. Minä saan huomenna 100 € tilillä, minä sanoin jo siitä. Elä usko, että saa. Ei kukaan laita kenenkään postilaatikkoon 100 €. Vaan varmasti laittaa. Ei laita. No, ihan ne hönsittää sinua. Ei se tule postilaatikkoon, vaan se tulee tilille. Niin justiin, mutta sitten sinä voit lähteä jo siitä. Ja... Niin, minä saan sinne samalla linjaa tuon ripun rahan ja sitten kyllä. No ei nyt, taksi on liian kallis. Niinpä, mutta yhtään siellä ei kärsinyt hillua, että sun pitää mahdollisimman pian sieltä lähteä pois. Joo, huomenna lähtee linja-autoon. Voitko se kohta pystyä, että koskaan? Mieluummin aikaisemmin jo, ennen kuin huomenna. Mikä? On se puhelin. Mitä sinun on lopetettu? Tyyt. Voitko sä kohta päästä? Oliko sä äidisi vai isäsi? Voitko sä kohta päästä siihen koneelle? En. Minä päästä ikinä tähän koneelle. Mä minä saan huomenna 100 € tilille. Ja se on confirmed. Äidisi, oliko sä äidisi? Oli. Mitä sä äidisi sanoo? Tuleeko se Toro vielä takaisin? Mä annan sille mun auton. Minneks se Toro muuten lähti? Se lähti jälkeen kävelemään, mutta en...